Siis tämmönen auto oli sillä setämiehellä, joka vei mut tonne kellariin. Pottuhousu, ootko se siinä? Ihan on kuin iskevästä miten ei oo yhtään reilua aidsattu. Mut sitä pitää sinä nyt pystyy kyllä hyväksyä. Jomochoka kaikille, ihan kohta imus täällä näin, vilit sulle kunniaa. Tänään mestoilla täällä on Votukka B ja Pottuhousu tulla. Joo, tosiaan, tää on tämmönen Schedule 1 peli. Löydettiin tää TikTokista YMS. Trendaa aika paljon tällä hetkellä. Vähän myöhässä ollaan, mutta ei se nyt varmaan mitään haittaa. Ainahan me ollaan myöhässä ja sillä on mitään vitun väliä. Me ollaan about 4 vuotta myöhässä tähän nimenkin kanssa, niin pistäkää sekä kommentti hämpeä meidän nimi. Okei, eli Schedule 1, aloitetaan uudella pelillä, älkää välittäkö yhdestä slotista, koska me ei ole pelattu tätä aikaisemmin, siis tää on ihan siis eka kerta kun pelataan ja pistää vaikka mappi myöhässä, kun me nyt tykätään varastaa näitä konsepteja puoli vuotta myöhässä, niin vielä nopeasti ennen kuin hypätään ton videon pariin, niin editorilta pieniä terveisiä. Tosiaan tässä prologuja ajalla tuli pikkuinen tekninen hämminki, niin Pottuhousun osalta ne on nyt suurimmaksi osaksi vedetty voissareilla. Tää video on nyt väännetty tässä viikon 2 verran, joten toivottavasti täältä löytyy edes yksi viihdyttävä kohta teille. Muistakaahan tykätä ja tilata uuden kanavan auttamiseksi. Ei muuta kuin videoon. Nyt lähti nimittäin prologuet tuli, sen verran voin sanoa. Pitäis varmaan saada tuon Pottuhousukin vielä mestolle jossain kohtaa, mutta kyllä se sieltä varmaan löytää tiensä. Kyllä mä pääsen sinne vielä aikana. Hei, tää on kuule ihan kun tulis äitin kohdusta, tulee maisummerkaari tosta noin mieleen, et lähetäpä niin sanotusti tutkimaan. Ootko sä tässä samassa vaunussa kuin mä vai? Missä sä oot? Mä en näe sua. Siis mä oon jossain ihan, siis nyt ollaan tullut kyllä Villilään ja ihan Nevadassa ollaan. Siis tämmönen auto oli sillä setämiehellä, joka vei mut tonne kellariinkin. Se oli kyllä. Siis missä? Ei. Hei, katoppa, meppä täältä vaunusta ulos, niin näet sen setämiehen, kuka sinne kellariin otti. Kuka vittu? Tää? Oot sä tässä? Pottuhousu, ootko se siinä? Uncle Nelson. Morning bud, come talk to me after you got everything done. No mitä mun pitää täällä RVssä? Hei, tuolla ylhäällä on tuommoinen palkki Pottuhousu. Se varmaan kertoo mitä pitää tehdä. Grab trimmers from the storage rack and harvest a fully grown weed plant. Hei, tämähän on... Mitäs täällä kasvaa? Täällä on tuolla meidän sedällä on täällä tämmöiset niin sanotusti omat... Onks nää ne niin sanotut chilikasvatelmat? Chilikasvatelmat on täällä. Package all the weed. Mikä se on siis? Jotain... Siis... Joku semmonen, siis sehän on rikkaruohohan se weeds. Mä oon farming simulaattoria on pelannut, niin siinä on weed removereita, niin se on varmaan sama asia. Pistään täällä niin sanotusti tätä... Miksi tää haluaa, että me paketaan tätä rikkaruohat? Mitäs tällä sitten tehdään? No niin, meillä on täällä nyt 8 kappaletta. Missäs kohtaa sä oot? Musta vähän tuntuu, että me ei taideta vähän niinku olla samoilla servuilla. Musta vähän tuntuu, että me ei taideta vähän niinku olla samoilla servuilla. Tää olet niinkun herran mieltä. Mä annan täällä on vähän mun iskän näköisen juopan, joka lyö mua. Hei, ei tommosia hävyttömiä kommentteja. Pääseekö täällä RVllä liikenteeseen? Täällä on joku hieno kasvi. OG. Hei, pistäkäähän te OG-tiketit tonne kommentteihin. Te ootte kuitenkin varmasti OG katsoja. Noniin. Setä Nelsoni. Morning bud. Come talk to me. No mitä mä nyt teen väärin? Ei se ota näitä mun rikkaruohoja. Grab the watering can from the storage. Aika fill uppa watering can. Mitäs sitten? Respond to customers in messages app. Mikä on Messages app? En mä näe Messages appia tällä hetkellä. Testaa kaikkien appeja. Ja hei, mulla tuli teestä. Paina teestä. Juma Chuide. Siis Messages. Hei, kukas? Andy 2X. No totta kai me myydään. Moneltas me ollaan... No en mä voi valita muuta kuin morning. No lähdetäänpä morningilla. Gas station. Noniin, no mä nyt vien Andylle, en ole muille varmaan tarvii vielä viiä. Deal for Andy. Behind gas. No miten minä... Pääsenkö mä tällä RVllä nyt liikenteeseen? Mistä mä vedän? Miten mä pääsen... Miten sä pääset sille sedälle puhumaan, kun perkele, kun en mä pääse puhumaan?
Mä menin sen viereen, kun mä olin kastellut ne plantit ja... No voi nyt vittu, miksen minä... siis voi nyt viineri, kun miten mä pääsen tonne nyt... Hei nyt mä pääsen puhumaan. Uncle Nelson, okei, mitä äijä. If you're heading to... joo... Hei, drive into town. Lähit sä tällä RVllä? Ei, mä lähdin vettä tällä punaisella autolla. Mä näen, että kohdalla luki jotain. Okei. Ai tämä, okei. Enter vehicle. Jumalauta! Tää on sen näköinen, että tällä voisi ottaa kadun laidasta noita peukkupystyssä olevia janttereita vielä niin sanotusti kotopuolella. Ei siitä se enempää. Siis tämmöisellä autolla mä ajelen siellä farming simulaattorissa. Voin sanoa, että siellä on vähän erilaiset farmingit, mutta tää taitaa olla nyt vähän tämmöistä omanlaista, niin mitäs tässä pitää tehdä? Missä täällä on... tuolla on gas station. Venno, tuolla ylhäällä on tommonen palkki, mistä näkee, missä kaikki tehtävät on. Ei jumala, enkö mä sulle... Nyt voidaan kelata timeline, mä sanoin sulle 10 minuuttia sitten, että tuolla ylhäällä on tuo palkki. No mitä mun pitää täällä RVssä... Hei, tuolla ylhäällä on tommonen palkkipottuhousu. Hei, tuolla ylhäällä on tommonen palkkipottuhousu. Kyllä se on aivan vittu umpivajakki. Oho, nyt vedettiin joku postilaatikko nurin, mutta ei se postipate varmaan nää syrjäkulilla liikuttaa. Ihan kuin olisi niin sanotusti tuolla kotopuolessa vittu. Eihän tuolla ei posti kulkee niin sanotusti viikon välein tuolla, noin ei, paketit ei liiku. Hei, nyt mä oon täällä Andyn luona. Mitä mä puhun tälle näin? Complete deal. Halus 2. No annetaanpa sille 2 niin sanotusti. Okei. Okay. Cheers. $60! Jumalauta lähetään lähdetään niin sanotusti investoimaan näitä meidän no sieltähän se kuuluu mitä mä tarkoitin. Complete deal 2XOG kush. Okei. Siis mä myin tälle 2 maksoi 90, mutta tuo aikaisempi maksoi mulle 6. Vittu, nyt me lähdetään nouta. Missä sä oot? Mä menen Moran kanssa nyt tuon kanssa. Mä haluan loput mun rahoista. Missä on mun $30? Mitä sä nyt selität? No mä lähden Moran kanssa noutamaan loppujen rahoja. Siis... Mitä? Ja siis mä myin tälle ekalle äijälle 2 KPL 60 ja toinen osti 2 KPL 90. Mihin se lähti? Vittu, tuu nyt tänne. Mä otan tän. Mulla on nää plant trimmers, että halua mulle vittu ryttyillä. Tule nyt. No niin, jumalauta Andy! Missä on mun rahat? Morning. No haista sinä Andy paska. Provide a sample for Chelsea near the doctor's office. Missä on doctor's office? Tuolla päin. Okei, nyt on vielä viimeinen äijä. Joe. Okei. Monta sä haluat? 2 OG-kus. Okei, paljonko sä maksat? Done. Pottuhousu 120 $. Mitä helvettiä? Herra isä, en oo nähnyt tuommoista rahaa sen jälkeen, kun joku setämies kadun varressa tarjosi. Sinä. Chelsea near the doctor's office. Ei jumalauta, täällä on näitä paikallisia yrittää kävellä auton alle. Et oo mun vakuutuksesta saamassa $1. Can I interest you in a free sample? No annetaanpa sille. Kuinka? No minä annan 2 sampleja tälle, jos se haluais. Let me try. Wow, that's pretty good. Siis enkö mä saa nyt rahaa tältä? Pottuhousu. Annoit sä tälle Chelsealle? Antoiko se sulle rahaa? Mä annoin sille 2 noita. Pitääkö mun tältä ostaa? I'd like to purchase something. 2X soil from the hardware. Ahaa. Hei, nyt löytyi Hardware Store. Nyt lähtee jumalauta. Mä ryöstän tän, mulla on nää sakset kädessä, niin älä tuu ryttyilemään mulle Jaakkobi. I'd like to purchase, kuule Jaakkobi. Kato Jaakkobi näitä mun saksia. Saatko sä näillä saksilla muka kauppoja? Kyllä musta tuntuu, että mä saadaan kaupat aikaiseksi, mulla on nää sakset kädessä. Hei! Nyt on body search. Ei jumalauta! Ei, mä jään kiinni. Eiku, Ei poliisisetä! Onko tämä poliisisetä ystävällinen? Hei, herra poliisi, oletko ystävällinen? Miksi juokset minua päin? Herra poliisi, miksi sinä juokset minua päin? Onko sinulla... Okei.
Eikö nyt tuli bodysearch? Mitä? Minä pidän kiinni. Älä ota minun soileja. No mikä nyt on? Fine. No niin, mitä? Joo, better one. Hei, nyt lukee motelli. Missä on? Sanooko se huoneen numero? Mä testaan tästä tää ykkösen, olisiko se tämä? Ei voi koputtaa. Kop. Ei toimi. Hei, täällä on muuten sakkia, olisiko ne nämä? Hei, missä mun setää? Tässä lukee vaan Nelsonin kontakti. Missä mun setää on? Hei, nyt mä sain jotain OG Kushi. Nyt lähetään siis. Mä oon pelannut sitä Farming Simulatoria. Siinä pistetään noita siihen seederiin, niin mihinkäs seederiin näitä sitten pistetään? No niin, nyt tuli pimeä. Mulla on vähän traumaa tästä pimeästä, kun silloin kun kävi pimeä viimeksi, niin mut vietiin niin sanotusti autolla vietiin. Plant a weed seed in empty pot. No mitenkä helvetissä mun pitäis näitä siidejä laittaa onkin seed-pottiin? Jos näitä siidejä, niin eihän nää jumalauta menee. Ei tämä tänne menee. No soil. Okei. Mitenkä? No niin. Ei jumalauta lenny soil. Lenny on minun vanha kaveri ala-asteella. Se kiusas mua aina. Se tykkäs lyödä mua aika paljon. Pot already full. Need water. No waterataan sitten saatana. Pour water. No mitä helvettiä, mä just pohrasin sinne. Mitä helvettiä, pitääkö sinne? Click cap to remove. Drop seed. Head to bed when you're ready. Hei, pääsenkö mä nyt nukkumaan vihdoin? Kello kuitenkin on kyllä pimeä ulkona. Mä haluaisin pikkuhiljaa aamun. Mua vähän ahdistaa. Hei, pistetäänpä tosta. Miten saat sä tän pottuhousu tän herätyskellon toimimaan? Et mihinkä aikaan meidän pitäis niinku nousta ylös sitten? Mä heräsin jo. Mä heräsin jonkin piippa-autoihin, jumalauta. Mitä? Mihin sä nyt pääset piippaa-autoja? Mulla on täällä kaikki kesken nyt. Nyt tapahtuupi jotakin. Hei, nyt on. Hei, tää on se samat autot oli pihassa, kun isäukkoa tultiin hakemaan parikymmentä vuotta sitten. Joo, oli kyllä tuttuun näköiset autot. Mä olin sitä käymässä ja sitten syytettiin, että oli kuulemma jotakin pieniä lapsia kosketella. En kyllä tiedä mikä on juttu. Hei, mitä? Nyt mä pääsin johonkin. Mä oon jossakin loading screenissä. You're a small time drug dealer from the south. In a fresh town with no cash, no product and no contacts. You only know one way to make money. Time to get to work. Okei. Nyt on joku eeppinen cutscene. Hui, mitkä maisemat! Tää on ihan kuin oltais Kouvola Hoodsialla. Kyllä on maisemat sitä luokkaa, että huhhuh. Tästä se niin sanotusti lähtee, Schedule 1. Schedule 1. No niin, siinä oli toi intro. Nyt Pirun viepäädään luostaa niin sanotusti omaa avataria. Joo, jos tommonen isäukon näköinen, niin pistetään ihan tuonne tappien asti tuolla. Ei, nyt mä tiedän. Nyt se löytyy. Tää on ihan näyttää minulta. Tää näyttää aivan multa. Ja kyllä te tiedätte minkä väriset hiukset mulle tulee. Aivan täydellinen. Hair. Kalju. Ei. Hiiket. Näyttää ihan mun kaveri hairlinelta. Vittuileeko se pottuhousu siellä meikä hairlineista? Mitä helvettiä. Nyt jumalauta, kattokaa mikä. Face smog. Tää kattokaa smirkkiä oikeesti. Tuo äijä kyllä tuo pullaa. On nyt, jos tämmöstä sanaa voi täällä isolla kirkolla käyttää, niin on niin sanotusti kuin pedopapan näköinen, vois jopa näin sanoa. Eye color. Otetaan tuo on ihan hyvä. Tuohan siis keltaiset silmäthän kertoo siitä, että syö tuolla maksassa. Se on ihan hyvä vaikka. No niin vittu, missäs me nyt tällä kertaa ollaan? Tää on tää sedän vaunu, me nyt lähettiin karkuun. Missä sä oot? Hui saatana! Kuka sinä olet? Kuka sinä? Mene kauemmas minusta. Tässä mun lyö. Minä lyö sinut. Kuka vittu sinä olet? Mitä? Nyrkit? Otatko nyrkit? Otetaanko rehellinen nyrkkitaistelu?
Ai joku iskaantus kyllä. Iskä vastaan minä ei oo yhtään reilua aistattu. Mut se tarkoittaa sinä, Ei vittu! pystyn kyllä hyväksi. City Medical Bill. Medical Billing Statement. Patient name player. Total $250! Mitä? 250! Siis onko meillä edes yhtään rahaa? Meillä on laskussa $250 ja me ollaan maksettu 0. Meillä on tilillä 0! Mitä sinä meinaat, että Missä vitussa sä? Tuu nyt vittu tänne ihan oikeesti. Vittu sä pottuhousu saa kyyditystä, jumalauta. Hei, täällä on puhelin! Vilkkuu vihreä, oota, mä vastaan. Ei, kytät sais sedän. Ei. Ei, sitä. Ihan hyvä. Se oli kyllä rupunen kaveri. Joo. No jos, hei, rahaa! Hei, nyt vittu me tarvitaan rahaa. Me ollaan vittu $250 veloissa. Siis kaupunki vielä kaiken lisäksi vetää meidät bankruptsiin. Hei, olitko tuo sinä? En, kun se oli tuo NPC, se oli tuo tyyppi tuolla. Olitko se vittu sinä? Ai saatana, älä nyt lyö. Welcome to Harland Point. No, mä pitäis nyt kollektaa taas stashia. Saako tästä sen applikaatiot jostakin näkyviin? Mä haluaisin tietää. Mikä? M, okei. Applikaatio. Hei, sä näet kartalla. Mä en enää hävitä sua ikinä. Mitäs me... Mikä? Vittu, nyt tulee. Mitä? Onks tää ilma? Ei! Hei, nyt löytyy jotakin. Hei, X. Rahaa. We're dead. Vittu, tää on tyhjä. Niin, no totta kai sinä viet mun naama edestä kaikki rahat. Ei jumala. Tuolla. Mikä on seuraava? Niin, kato mapista vaan. Mut mikä tuo oli tuo ilmahälytys? Onko tää nyt ihan kuin Ukrainan rintamalla? Tulee ihan vuos 4-5 mieleen, kun oli tuo iso ukki oli tuolla rintamalla. Jumalauta. Pottuhos, et tiedä mitä mä vittuista löysin. Ei täällä mitään. No käy sä siellä vielä jossakin, niin odota ihan hetki Missä vitu? Siis sä... Ihan hetki. Oota. Tee jotakin kivaa. Chat. Mitä? No käy pottuhousu. Mikä vittu räjähti pottuhousu? Oota, hei, oota. Mä tuun kohta. Mä menen vähän aikaa vielä. Täällä on nyt löytyy tämmönen tosi huono tämmönen stash. Tää menee vähän aikaa, että... Tää saa. Vittu! Ei vittu! Mitä sä olet siellä? Ei vittu. Ei siis, sori kun mä en mennä saada. Ei vittu. Oh, okei. Ei vittu! Vittu, tää on kyllä vaikeessa paikassa. Ei vittu, tää on kyllä... Onks sullakin vaikeassa paikassa? Mitä helvettiä tapahtuu? Mitä sä meinaat? Oota, mä tuun ihan kohta. Mitä sä meinaat? Mikä nyt on hätänä siellä? Mitä vittua sä meinaat, että tule sinne? Missä sä edes olet? Missä sä olet? Sit mä oon täällä vähän RP:llä. Oota, mä katon karttaa. Se on tätä tietä. Oota, mä oon tässä Mannerheimin tiellä. Mulla menee... Täällä on 10 ruuhka menossa. 10 ruuhka menossa. Odota, hyvä herra, hieman. Missä sä olet? Ei, nyt mä löysin jonkun highwayn täällä näin. Eiku... Täällä... Hei, täällä jossain mehässä pallaa. Oot sä pottuhousu nähnyt täällä palaa? Täällä on missä? meidän Hei! vitun RV. Mikä vittu? Mitä? Meidän vitun RV. Mitä vittua? Mitä vittua? Mitä vittua? Siellä oli mun viljakasvatelmat oli siellä. Ne oli kasvikansioon. Mun biologiopettaja suuttuu nyt. Sinä näytät siltä biologiopettajalta. Sitten on katsoo pienten lasten perseitä. Welcome to Harland Point. This is our territory. Don't interfere.
Joku saatanan mafia kävi meidän kimppu. Ymmärrät sä pottuhousu?